Mies ja parkkeeraus. Se olisi voinut pikkasen siirtää itseä, niin hän koko helahoidon vetää tielle ja tekee kaiken uudestaan. Mutta kohteessa ollaan. Lahdessa. Jee! Yeah. Ja totta kai niillä on täällä mukana! Oletko perillä? Täällä on aloitettu aamu. 5 kilsan aamujuoksulla. Kello on kohta 8. Ja nyt sitten pitää lähteä kauppaan. Ostaa vähän aamupalatarvikkeita. Ja sitten aamupalatekoon. Tänään on toinen treeni, vähän riveä. Ja työntökompleksia. Ja sitten siellä oli aika tulisen näköinen zipperi loppu. Se on hyvä tulla salille, kun täällä reenikin ottaa valmiiksi kirjoitettuna taululle. Ei tarvi itse tällaista hirveän pitkää settiä kirjoittaa. Kiitos vaan Lahden poppoolle. Sen kerran kun pääsee punaisella tangolla nostamaan, niin sehän on sitten nostettava. Pääsee nostoissa, kun ei käytä jalkoja. Hirveen rankkaa. Nyt ollaan ekassa sarjapainossa, joka tarkoittaa, että setti lähtis käyntiin, mutta pitää käydä jännä pissa, koska nostelu ja pissahelä ei oo kiva pistelmä. Työntökompleksi. Työntöhaluja tai menoja. Ihan kuraa. Tällainen chipperi. Eka nuo 4 kierrosta, 2 minuutin tauko ja 10 kierrosta sitten tällaista. Olipahan hirveä. Voin sanoa, että jalkoja hapootti, mutta tänne saapu nyt salille tuttuja, niin käydäänpä kurkkaamassa, ketä meillä täällä on. On muuten hehkeen näköinen. Tän takia ei niinku yleensä meikkaa, kun tää on lopputulos.
Siellä vedetään määrää. Ja siellä tehdään jotain. Kyllä. Tänään oli kaukana siitä. Kuis menee? Hyvä. Onko... Tän takia ei meikkaa yleensä, kun ne on täällä poskilla. Semmonen kunnon penaa jätti, mut ilme. Kaikki täällä poskilla. Kyllä. Tää kun tekee riveä, niin sattuu tänne kaulaa. Ootatko viikonloppua? Tulee huisii. Jee! Mitä Totti? Täällä oli matematiikan pitäisi tapahtua menestyksellä ja sitten tästä kartiosta. Niin. Joo. Viikonloppua. Kyllä. Odotatko viikonloppua? Tietysti. Saat köniä jossain. En mä tiedä missä mä sulle annan, mutta... Suusoitossa! Senhän minä osaan! Se oli Sireenille lähtö. Pieni suunnitelmien muutos tehtiin tähän tälle päivälle. Ajattelin, että reenaisin 2 kertaa, mutta reenaankin vain 1 kerran. Ja senkin kevenetymmin, kun viikonloppuna on sen verran heavy setti tulossa, niin otetaan kevyemmin tämä päivä. Kävin aamulla koirien kanssa melkein tunnin kävelemässä ja nyt olen tehnyt editointia tälle videolle ja vähän mun YouTube-kanavaa rakennellu ja nyt sitten reenille. Kävi niinkin hassusti, että akku loppu kesken reenin. Onneksi sain jotain kuitenkin kuvattua reenistä. Tänään siis tein 10 minuutin AMRAPin, missä oli toi handstand wall crampi kerran ja 1 kierros sindiä. Ja se oli aika kiva. Se oli tosi kiva. Sen jälkeen mä liityin Marikan reeniin, jossa oli erilaisia hyppyjä hyvin pitkällä tauolla. Eli ne sopi tosi hyvin tähän minun kevyempään päivään. Ja sitten vielä oli semmoinen apuliike, hässäkkä. Oli hyvä reeni. Tosi hyvä. Huomenna ja ylihuomenna on ne pääpäivät, mitkä on tämänkin videon tärkein osa. Eli meidän back program, treeniviikonloppu, on huomenna ja ylihuomenna. Ja meitä tulee 20 tyyppiä ympäri Suomea treenaamaan ja kehittymään yhdessä. Ihan siistejä yhteistyökumppaneita Laura hankkinut meille tonne reeniviikonloppuun. On Gymnationia, Polaria, Lehtisen Paula on pitämässä meille luentoa ravinnosta. Sitten Polarilta on joku tyyppi kertomassa peruskuntoharjoittelusta. Meillä on Polarin kautta sykkeen seurannat viikonlopun ajan, joten todella siisti viikonloppu. Mä laitan tämän kameran akuun täyteen, niin mä saan mahdollisimman paljon materiaalia huomiselta ja ylihuomiselta tänne. Koska niin siisti viikonloppu tulossa, että jaas!
Mutta huomiseen. Tämä suora mennään nyt loppuun asti, maaliin asti. Mä veikkaan, että mä pääsen tähän. Sitten kohti CrossFit-Lahtea ja treenipäivää numero 1. Mä aloitan. Mun vuoro. Saavuttu kohteeseen. Täällä on team. Nyt on mun vuoro. Hei tytöt, miten teillä menee? Mitä kuuluu? Täällä elossa ollaan. Se on aina positiivista, että hengissä tähän päivän asti on selvitty. Siitä. Mutta kyllä nyt kuuluu ihan hyvä, kun ollaan täällä. Mitä Iina on muuttanut? Iina on muuttanut, kyllä tamperelainen, ollut jo yli kuukauden, miettikään. Huhhuh, kovaa homma. Yhtä en oo treenannut, moi, mutta moi. Ei anneta säädetä. Ja mitäs Essi? Mä oon vaan kaivellut nenää ja tytöillä menee hyvin. Going strong. Oikeesti. Oi oi. Niin, mitä mä oon tehnyt, kun ei mulla mitään tekemistä. Kerran tai kaksi kertaa töissä käyn. Pari tuntia aina kerran. Leppävaara seille pyörähtää ja joo, sellaista. Otin vähän sellaista ylimääräistä. Mä olin siis jo eilen tulossa tänne. Essi on ollut semmonen yliinnokas leiriläinen. Siis mulla oli vielä sen iso toi bagi ja toi paino silleen aika paljon. Mulla oli bagin sisällä bagi. Olitko sä niinku mennyt vaan sinne laudalle tiedä, että pimpottaa oveen ja tulla avaa. Mitä vittua sä teet täällä? Eiks laudaa täällä? Piti lähteä Lahteen. Eli tytöillä menee siis ihan going strong. Silleen niinku perus. Mutta jatkamme pian. Pian jatkamme näistä tunnelmista. Perus alkulämpö. Ihan hiestä märkä. Ai sä oot jo kuollu. Joo, se meni jo. Se on sellaista sormilla pysyttelemistä.
tiimi. Iina, miten sun mobilitit? Tuleeko paljon tehty viiklimaa? Joo. Vähän hiiliset veti toi sun kysymys tossa. Anna ei edes tiennyt, että semmonen on olemassa. Vielä pahempi. Coach, miten on mennyt päivä? Oikein kivasti. Ainakin mulla oli ihan sekä oskaan. Vaikka vähän meidän se Jermo mennä. Ei mulla mennä. Miltä meno näytti? Pitää hyvää jöötä, kun on 18 ihmistä, jotka kimpuu kaikki erityisesti. Se on totuus. Mutta miltä reenit näytti? Onnistumun, niinku, ne oli semmosia, niin kuin mä ajattelin mun päässä, tiedätkö, että kun mä ohjaamoin niitä, mä ajattelin, että tämä voisi toimia näin, niin sitten se toimi niin. Loistavaa. Aikataulukin pelasi kaikki niin kuin. Kyllä. Eli innolla odotat huomista. Huomisesta tulee makea päivä. Huomenna vähän enemmän treeniosioita. On sitten käyttöä näille energiapankkoisille. Jee. Mutta huomenna semmoinen pizzaa. Jee. Mä oon ainakin tilannut pizzaa. Mutta tämä täällä. Wow. Nyt on sitten. No on kyllä. Se olisi leiripäivä kakkoselle. Kunnes palautumiskapasiteetti ja sun jaksamiseen ja sun... Hyvin isompia ihmisjoukkoja. Suomen jatkomaan joukkoja tai sitä. Ja... Se on ollut 90-luvun kulta-aikaa, joka oli kauheessa poivaa. Eli se on ollut lukea, että piti joukkoja, kun puhuttiin tuosta... energialaitteiden käyttämisestä, niin silloin mennään. Mä menen vielä tähän kehoon, mihinkään liikutaan. Hengästynyt, jos sä haluaisit puhua, niin sun olisi helppo tuottaa sitä puhetta ilman, että sä joudut rytmittää sitä sun puhumista sen hengityksen rytmin mukaan. Miten tuo peruskuntoreenaus? No... Miks et sä tarkenna? No... Vähän heikoilla sekin. Sekin! Hiukkasen heikoilla, mutta tuota... Mutta toi oli kiva setti kyllä. Tää nyt oli tänään. Että... Tää siitä. Sitten moikka! Yes, please. Mutta usein täällä voimistelun sisään mahtuu ehkä ne asiat, joiden kanssa turhautuu. Kamaa! Se on helppo tuossa. Oh.
Mut se joku ei osaa. Mulla loppu akku. Se on ohi nyt, tyttö. Tytö. Hyväret. Oliks hyvä leiri? Oli hyvä. Oli, no niin, nyt olen saapunut kotiin, Ouluun. Ihana olla myös kotona 5 päivän reissun jälkeen. Huomenna mulla jatkuu taas työt. Tää viikko mulla on deload viikko reeneistä, eli kevyttä reeniä ja töitä. Eli aika perusviikko, mutta kiva viikko kyllä tulossa. Ja paljon kaikkea myös juttuja kevyiden reenejen lisäksi. Torstaina pääsen Annin kanssa nostelemaan ja huomenna näen Jennyä, eli mun fyssaria. Ja niin, tästä se taas sitten hommat jatkaa rullaamista. Tämä vlogi siis on nyt tullut tiensä päähän. Mua vähän tietenkin harmittaa toi loppu, että mun kamerasta loppui akku, kun mä kuosin niin paljon reenimateriaalia. Se akku vaan sitten meni, vaikka se mulla oli yön kuitenkin laturissa, niin toi loppu vähän harmittaa, mutta no can do. Näillä on mentävä. Vähän armoa saa antaa tietysti editoinnista. En oo vielä mikään mestari siinä, niin siinäkin sitten kehitytään ajan kanssa, kun sitä pääsee tekemään. Mutta olen ihan tyytyväinen näin ekaksi videoksi tähän editointiin ja kuinka paljon mulla oli tavallaan materiaalia, mitä mun piti editoida, varsinkin viikonlopulta noita reenivideoita. Musta tää on ihan ok, tää video, mikä nyt tulee. Ja hei, jos pääsit tähän sepustukseen asti, niin tosi kiva. Ja ei muuta kuin seuraa kanavaa, jos yhtään kiinnostaa. Ja saa antaa tietysti aina palautetta, jos on ehdotuksia, mitä videoita haluaa nähdä, niin mä koitan toteuttaa kyllä parhaani mukaan, mutta niin kuin sanottu, että haluan tehdä tästä tosi kuitenkin mun näköistä materiaalia, enkä mitään muuta. Pistetään tämä pakettiin ja nähdään ensi videossa, ja se on painonnostoon liittyvä video, joka on super jees. Moi moi!